Mä kuulemma kysyin tyhmiä, kun mä halusin tietää, minkä takia tehdään vapaalla etukeikä Smithissä. Se on kuulemma tyhmä kysymys. Mun mielestä se on erittäin pätevä ja erittäin validi kysymys heittää, miksi vapaalla? Selitä nyt. Mä sanoin, että on niin hurja meno tuolla kyykkypaikalla tällä hetkellä. Tuolla jalka-alueella, että ei pysty menessä. Ei, miksi siellä tehtiin hakkeen ilman painoja. Niin, aivan joo. Tää niin suuttuu. No vähän samaa, kun mä kysyin rintapäivänä, että tekee pelkkiä koneita. Niin katsotaan, ei kauan mene varmaan, niin sulta alkaa tulla vastalauseita. Sulla on muuten tiistaina treeni. Mikä päivä nyt on? Sunnuntai. On. Hyvä, mä tuun tekemään tuplat. Joo, niin minäkin. Treenautta A... Kädet tuplana. Joo, kahden aikaan eka ja sitten 8-7 aikaa toinen, koska mulla on järjestelmiä. Joo. Eikö se olisi hyvä? Mä tuun tekemään. Mikä aika? Kahdelta ja seitsemältä. Tai kahdeksalta. Kahdeksalta, joo. Kahdelta tai kolmelta päivällä, eka ja toinen illalla. Joo. Joo. Mä tuun tuplia tekemään nyt, kun mä kerkeen. Noin. Mä vielä mietin sitä, että pitäisikö me sä haluaisit tätä SSP:tä kokeilla? Pitäisikö me virittää sitä? Joo, mä ikinä tehty. Oliko jännä kakka nyt? Ei, joku se on mä aina halunnut tehdä sitä, mutta kun... Tämä on ihan sysin paska toi tanko. No niin on, mutta yritetään. GBL oli hyvä tanko. No en mä tehnyt ikään. Mä muistin, että Jari tekee tätä aina. Joo. Koitetaanko, sen mä tiedän. Voidaan me kokeilla sitä. Eikö se pidä virittää toi tanko tuohon tuossa? Tässä pitää virittää, joo. Muuten se voisi ottaa periaatteessa noista pysty, mun mielestä kiinni. Se nostaa sen verran hartia, että se kippaa alas niskasta ton tangon muuta. Aletaan rakentaa. Niin kuin miten? No, tälleen. Tää vähän kuuluu pahalta. Toi on aika ilkeä. Mä tiedän, mä pahoittelin etukäteen. Ei. Särkee. No, katsotaan kohta. Hätäkö? Joo. Hutera meininki. On aika hutera meininki. Mut hei, eka kertaa säkin kokeilet tämmönen. Mulla on aika pari. Mä oon viimeis kisadietillä tehny milloin? Keväällä 2012 viimeistä. Tää tehdään paremmalla tangolla. Vähän outo tää, mutta katsotaan mihin päästään. Voi, tätä ei oo sille. Tarviiks apua? Voit kuvausta. Siis sä teet ensin. Okei. Okay. Sähän haluta aina tehdä ensin. Ihan. Mitä? Kysyskö sitä? Sä et luota muuhun enää. Muutama kerran kuvannut jo kolme vitun paskasta. Ihan päin helvetin. Eipä ole enää tarvitse. Tää on sama kuin pyykkiä, että jos kerran pesit ne päin helvettiin, niin ei tarvitse toista kertaa pestä. Eihän tos näkyy. Anna mä kuvaan. No, kun mä käytän vähän mut aiteellista. Jos mä jään tonne alle. Mitä? Jos mä jään tonne alle. No siitä vasta materiaalia saadaan. Voi veljet. Se oli kohtuun lyhkänä sarja. Fiina. 4:stäkö tää sammu? Mistä tää sammu 4:stä? Tää on ihan paska. Onko? En mä tykkää yhtään tosta. Hetki. Ihan persistä. Tehdään muutama sarja. Tää on ihan paska tuntunut. Mikä siinä on niin huono? Painaa niskaa tosi ärsyttävästi. Niin se saa, joo. Ja tuntuu. Ei ollut kiva. Ei meillä ole pakko tehdä. Ei ole ikinä tehdä enkä teekään. Mitä? Ei ole ikinä tehdä enkä teekään. Tehdäänkö tää reeni kuitenkin? Joo, mutta en mä tota tätä tee. Tää on ihan paska. Ihan vammaisen tuntuu. Peace. Seittämä. Ja kymppi sieltä.
Miten se leskinen, leskinen tykkää tehdä tätä niin perkeleistä? Ei toi nyt ihan... Musta enemmän tuntuu satana. Asteikolla 6:sta 10, niin 7. Ei oo häppöinen liike. Ei oo paikka edes mitään. No ei niin... Vähän hyvin, hyvin tuntuu. Mä en sano, että niin paljon aloista tuntuu, kun keskity tuohon. Tässä menee niinku... Mä ärsytän, että onkin joutu rukalla varrella, että... Näin. Ton niinku kanssa... Tuolla taulukata. Mun pitää keksiä jotakin muuta, en mä tota vittu tee. Tehdään 3 sarjaa, tai sitten nyt läppärillä tää. Joo. Okei. Okay. Kahe mennään. Meijän. Mä sit tuun siihen henkiseksi tuokseksi jää. Ja pistin sen jotenkin randomia ja ruotsalaisia painoja. Keltaista ja sinistä. Heijas väriin, eli Kriderin. Allihuppa. 2 3 4 5 6 7 8 Pari vielä. Mene 1. Vasemmalle viesti. Melkoinen kuraliike. Huuhaa liike. En pidä minä. Niin. En pidä minä. Enemmän saa menee... Ei kun menee johonkin niskoon. Se menee ihan ovellekin, mut niinku painaa niin saatanasti tonne. Tiedätkö sä? Ja aivan... Paljon tossa on niinku... 160, joku 180, 190 kiloa. Ei nyt jollain ole niinku... On toi kevyt liike. Niin, siis sitä siis... mä katsoin, että joku saattaa aika haakaa. Niin. Tai joo, siitä ei oo kyse. Okei. Okay. Mä luulin, että joku on muuttu. Ei. Pitikin mennä ei, paljon. Ei, siis kevyempi kuin kyykky. Onko? Onhan toi. Tosi paljon. Okei. Okay. Ei pysty vertaan niinku... Riihdytäänkö nää minä treenaa? Piti hakkiin kotiot tänne takaisin. Ei, ei muutettu asumaan tänne. Ei. Eikä se tullut nähty, ei tarvitse toisten mennä tonne. Ei tarvii. Ja jees. Elikkä kutta... Tosi hyvä, kokeilkaa kaikki. Nousut. Kutosilla. Päästään hyvin rauhiin ja tuntuu joo kivalta. Joo, se voisi olla. Me mietin, että pitäisi vielä 1,5 toistoa tässä näin. Tehdäänkö niitä pelkästään? Joo. Joo. Lähdetään... Saadaan vähän poltetta enemmän. Joo. Ettei lähdetä ruttauslinjalle. Jees. Mitä pistää? Korotellaanko vartti kerrallaan vai? Joo. Ei, 30 kiloa kerrallaan. Okei. Okay. Eli... Siellä on keltaisia nyt, 1 kappaletta per puoli. Tää tulee vähän polttamaan sitten. Tää on siitä kiva, joo. Joo. Tää ei oo kivoa enää. Eli tehdään puolikas alhaalta ja sitten kokonainen. Täällä meidän ruotsalaisella noin puolikaskin on melkein kokonainen. Mähän teen sen optimaalisesti puoleen väliin. Meneekö se? Menee. Ja täällä on tapana niinku... Se on vähän huono tästä puolivälistä tehdä puoleen väliin, kun se muutenkin on vajaa nostanut. Mutta pitäähän siellä tulla momentsiinsa tälläkin. Pitää olla. 3 keltaista per puoli. Oho. Kolme per puoli. Se vähän painoja. Onhan kökkö tehdä kyllä näin. Tää on kyllä kokonainen toi sun puolikas, hei. Siinä, noin. Meni sekaisin, sitä toinen. Joo, toinen meni. Just noin. 3 4 5 6 Keltaisia lisää. Joo. Aika ilkeä tuntuu sitä. Oli.
Se tää jätkä selittää mun painosta koko ajan, et se ei itette mitään. Suunnittelee mulle 180 kiloa tossa ja otetaan se kokonaisia laajaa. Sitten ei tee ite mitään. Niin. Mä sanon, että oppa hiljaa, tee itekin välillä. Ja toi puolikas on tosi ilkeä tuo alhaalla. Se kyllä syö sieltä vähän voimaa. Siis mulla on puolikas täällä tietenkin kokonaisia. Yksi. Kakkonen. Kolmonen. Neljä. Pari vielä. No niin. Neljä vielä, kolme vielä, kaksi vielä. En mä tiedä, kaksi. Ja toinen. Sattuu, vittu sattuu. Ei se mitään. Anna mennä ne vaan, ei se mikään rikki. Mäkin tein. Onko noin? Ei tuota laskettu. Selvä. Kaksi vielä. Kaksi. Kaksi vielä. On varulla, se sattuu oikeesti. On varulla. Ja sieltä ylös. Vielä yksi. Vielä yksi. Muokin sattuu tosi paljon pohkeeseen. Ja ylös. Hyvä. Mulla on ihan vitun kipeä täältä pohkeesta. Sattuu ihan saatanasti tässä just alhaalla varsin. Sattuu. Ei, niin kuin, ei, vaan, ei ehkä pysty tekemään, kun sattuu niin paljon. Yhden 15 lisää. Tiedätkö, tuot vähän niin kuin nippas tuolla. Oikeesti nippas pikkasen tuota takaa. Pukkari vai hakki? Hakkiin tietenkin. Pystytkö sä jeesaa sanoa? En. Mä tarvii 20 kättä pitää tätä puhelinta. Tää on niin vitu paino. Mä nyppäsin vähän sitä kakkosta edessä. Puolikas. Käydäs. Hyvä. No niin. Käydäs sieltä. Hyvä. Tuthan polvi. Sattus liikaa. Voit sä jättää kesken, jos se tuntuu. Ei se on häpeä. Mitä ne vähän nolo. No niin. Sit hakee sieltä. Puolikas eka. Ja sit ylös kunnolla! Hyvä! Ei mitään tapo tänne. Sitten pitäis tehdä se... Me tehdään sinne veikeä tuolle ruotsalaisen. Mä en tee. Tää sankari saa kiva jutu. Mitä? Sitten, saa tehdä sen 2-4-2-4 jutu. Tää on tota Swedish High Density Training, tää seuraava sarja. S-H-T. S-H-D-T. S-H-D-T. Swedish High Density Training. Myös hetkis kaksi. Mikä yritys, mutta mä yritän kuitenkin. Joo. Tässä ei mitään järkeä. Tää on Swedish High Density Training. Juuri keksitty metodi. 12, 14, 12, 14, 12, 14, 12, 14, 12, 14, 12, 14, 12, 12, 14, 12, 12. Oo. Oh. Siitä tulee varmaan ties kuinka muuta. Saakke deklaar. Saakke. Osaatko se? Joo. Eli molemmat puolet on ylempi pois. 13 sarjaa. Joo. 13. Aina levy pois. Just tää jäis. Mitä?
Jumala, auttaa, se on kolme. Vittu. Todella
tulosta se teettää sitten. Sikki on asennossa enää puuttu, että se olisi peukku suussa. Se oli hieno, hei. Mitä? Sä aina valit, että mä en kuvaa silleen, että kohde on keskiössä. Mä todellakin pidän sen tässä keskiössä. Hei, loistosarja. Loistosarja oikein. Hei. Mitä tää? Mulla välillä häiritti, kun toi jää tonne noin päin, tosta ei pysty. Elikä. Sulla toi polvi heitti nyt jonkunnäköisen kippauksen tonne. Mitään, ei pysty tekemään niinku mitään. Mulla on toisessa viisessä high density training oikein, mutta käyn tähän väliin. Tehdään takareisi kombo. Kutonen tässä, 12 tuolla. Ja se 12 tulee tyyliin puolet maksimitaulusta. Nopea korotus täällä 10 kiloa. Taas tonne 12 kiloa. Sen verran saa levätä, kun tässä välissä kävelee. Ja tota, mennään sinne 70 asti. Tässä tullaan takaisin, sama homma. 30 asti takaisin. 3, 4, 5, 6, sitten 12. Tää on toi Swedish low density training tää. Tää on todella low density. Nyt pitäis olla semmonen rävähtävä 12. Eli pumppaa siihen väliin ja sit mennään korottaa mennä tosi. Aika megaluokan sarja sitten. Tulee takareet kramppaamaan varmaan tällä ulkomaalaisvahvistuksella. Nyt takas tänne. Skari Yöra 6. Jorde 6. Jorde, Jorde. Ja 12 taas. Tekeen 6. Joo. Meinaatte, että jaksat vielä. Nostetaanko siitä? Nostetaan. Viiskymmentä. Fentti. Jep. Ja kutonen. Pari vielä. Vielä yksi. Tää on helppoa vielä. Monta se oli? Minut. No taisi tehdä 7. Mä lasken. Ei voi, se mitään. Kaksitoista. Oli yksi. Kaksi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Alkaa painaa tääkin. Joo, sit vähän tekee tonne taas 6. Come hit. Kuusi, kymmentä, sexton. Seksti. Saako reppiä? Seksti saa. Pitää. Pyritään mennä ilman pakkotostoa vielä tää. Kaks. Kolme. Noni. Kaks vielä. Mennä nyt. Vielä yks. Jep, hyvä.
12. Tek. Viittikö tää? Viittikö? No niin. Oi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hyvä. 5 minuuttia mennä. Aika. Ruveta reinaa sitten takareisiin, niin. Tiedätkö mitä me tehdään tänne? Annaan koko vitun pakka. Mennään jo paikka. Nyt vittu ei ole tyhjä. Menee. Mennään. Ylhäältä lähtee. Ootko valmis? Ylhäältä lähtee sitten. Noniin. 6 niitä. Mä tehdään sitten. 1. 2, vittu painaa, no niin. 3, 4, 5. Ei tässä puhuta. Jumalauta. Olihan kuningas edellä tehdä koko pakka jo, ei ihan tehdä. Me tullaan alas. 6 minuuttia mennyt sarjaan. Joo. No mut ei koko vaan. Pakka. Käydään siinä. Riita Jerkko. Tiputetaan seuraavaksi 60 tuolla. No niin. Taas mennään. Tässä on aika paljon toistoja. Tänne taas tekee 12. Kahdeksan minuuttia tulee täyteen kohta. Me saa 10 minuutin sarja saadaan. Noniin. Yhdeksän minuuttia. 9 tehty. Yeah.
No niin. 6. 2 kiekkaa vielä tässä. Eli 30. 30 jotakin. 16 on vielä lähteä sitten ylhäältä. 6 itse. 4. Ai vittu löi polvet. 5. Ei saa. Tai tosi perkele. Kymmenen minuuttia mennyt yli. No niin. Kolme, 4, 5, 6. No niin, mene vaan. 7, 8, 9, 10. Pari vielä. Hyvä. Ja sitten viimeinen kutonen täällä. Palataan takaisin kutoseen 30. Miten menee? Viittikö tehdä itse? Et sä viitsit se. Ykkönen. Kakkonen. 3, 4, 5, 6. Hyvä. 11 minuuttia 40 sekuntia ja takareisi ja putke. Ai. Pers pitkä. Mennään tekemään outro. Hei, se on Sveri poikka. Vai oidi där? Joo. Joo. Joo, murehdin treeniä. Menin niin penkin alle. Meni penkin alle. Penkin alle. Ei se mitään, sulla on hienot Majersin housut. Mitä? Niin Majersin housut. Mä kyllä niin paskaset. Että... Sulla on se logo siellä. Majers. Kyllä. Voisin kanssa hommata. Firmahousut. Me ollaan taas täällä, kello on 11. Ei ole paljon. Hei, sulta mitattiin verenpaineet äsken. Kyllä, 102.80. Ai, vähän korkeammat on kuin meikäläisellä. Ei se mitään. Multa mitattiin kaikki veriarvot, kaikki täydellisesti. Oli kehä kohdallaan kaikki leukosytit ja trombosytit ja hemoglobiinit ja kaikki. Joo. Terve mies niin sanotusti. Terve mies, se on hyvä tieto. Ei patin pattia. Se on kiva tieto. Se on ihan oikeasti ihan tuli ihan lohduttomaa tietoa. No olikin siinä aika hyvin ne luontaistuotteet, mitä tuohon ollaan katsottu, vitamiinit, hivenaisaineet, kyvennäiset. Kyllä joo, mitä joku kritisoi tuolla, niin, itse asiassa oli edelleen vajausta, että mitä ei ole liikaa, mutta vajausta edelleen, eli magnesiumit, sun E-vitamiinit ja sinkit, niin niitä pitää vielä lisätä. Kuole siihen sinkkiin. En kuole sinkkiin, vaikka niin väitettiin jo, että se on vaarallista. Se on joo. Niin, ihan mielenkiintoinen tämmöinen mittaus, että kävin tuolla klinikalla ottamassa täydellisen verenkuvan. Suosittelen ihmisille ottamaan, niin pystyy optimoimaan vähän noita vitamiineja ja mitä kehossa, niin kuin, että se toimii optimaalisemmin, varsinkin treenin kannalta. Missä sä kävit ottaa? Antioksidantti klinikalla tuossa Kaisaniemessä. Ihan ilmasta se, jos siellä, ei, se on, niin kuin, siellä saa, hyvä, saa tavallaan sitten valita sen, mitä haluaa. Kyllä, siitä voi ruksata. Mä ruksasin kaikki, niin se oli vajaa 1000 euroa, mutta siis se meinasi sitä, että se otettiin kaikki, niin kuin testot ja kaikki. Mutta siitä voi niin kuin ruksia itselleen. Se, mitä nyt haluaa, että ottaa vaikka 10 ruksia, niin se on halvempaa. Joo. Sitten sieltä saa myös sen ihan järjettömän kalliin, mikä se geenimittaus. Se oli joku 10 000, se siinä sai karlo. Joo, siitä sai, niinku ihan sitten kaiken. Sain käytössä koko perimän. Niinku. Joo. Voisi olla joskus ihan paikallaan se ylimääräistä löytyisi sen verran. Sillä tiedolla varmaan normijantteri tekee ihan hirveästi. Ei, mutta sillä pystytään siis oikeasti tyyli, jos sulla on niin kuitenkin
syöpäkasvaimet on muita oikeasti, niin, niin kun sillä pystytään iskemään suoraan, se tiedetään niin geeni. Niin voidaan tietää, että sulla tulee se, mutta käytännössä sille ei hirveästi voida tehdä. No. En, millä niin? Mä tiedän, kun peptideet lykkää sinne. Niin. Tiedät, että sulla on isompi riski tavallaan sairastua johonkin perinnölliseen sairauteen, mikä on, mutta en tiedä, pystyykö sillä sitten niin kuin, sulla on tavallaan se tieto, että tuossa oli, minun katsottiin se dokumentti, just se saksalainen uutisreportteri, niin kehemmeri tauti, nyt tuli oikosuun. Sairastaisi semmoista rakkaamma tauti, mikä vie hengen loppujen lopuksi. Sieltä tutkitti se geenipermi, sai tietää siitä niin kuin hyvissä ajoin. Olisi ne vähän veemmän, mitä ei voi tehdä, mutta sä tiedät, että toki sinä se sitten pystyy elämään ne vuodet, mitä on, niin eri lailla. Niin, käydä hakemaan kaikista pankeista kauhean laina. Ne aina halusi viettää sen ajan tyttärensä kanssa, niin kuin toivottavasti yksi tapa. Mä hakisin kyllä semmoista lainat ja ne. En kertoisi kellekään, kävisin hakemaan kauhean pankkilaan teräläisiä, että sinä maksamatta. Mutta olisi ehkä sitten silleen, että jos noin käy, kun silläkin henki tulee lähteä sitten vissiin yli 15 vuoden sisällä, niin voi sitten ehkä elää vähän erilainen. En tiedä, haluaisitko sä tietää sen? En kyllä haluaisi. Etkö haluaisi? En haluaisi tietää. En mä tiedä, olisiko se hieno. Se on kuitenkin pitkä aika, puhutaan 10-15 vuodesta. Niin, no en mä tiedä, miten se... Niin. Se ei ole niin kuin silleen, että kuolet yli vuotta. Mutta kuitenkin tämmöiset taudit, niin ne selviää kuitenkin yleensä aika monta vuotta ennen kuolemaa joka tapauksessa. Ei niin. Välttämättä ole hyvin pitkä, että on niin kuin oireet on, että sillä vaan... Tutkittiin sen. Niin, mutta ei se nyt ole semmoisia. Se oli se riski tekee. Selkeästi alettiin tutkia tarkemmin ja sitten löydettiin. Niin, se, niin että se kuolet niin kuin yhtäkkiä. Kyllä se vähän oireinen. Oireinen, joo. Mutta ne sitten se kestää niin kuin, vuositolkulla, että jaha, nyt löydettiin tämmöinen sut juttu ja sä varmaan elinikä on about 2 vuotta. Niin. Kyllä sen alusta. Se olisi jäätävä, kun saisi tietää, että joo, mutta tämän perimän mukaan sä erät 110-vuotiaaksi. Yes. Ai se olisi jees. Se olisi tosi jees. 110 vuotis viimeiset 25 vuotta vaipoissa. Niin ja jodan näköisenä. Helve. Niin. Ei, kyllä tiede kehittyy niin paljon, että rypykki saadaan kohta pois, niin sitten olisi kuule elastinen iho vielä 100-vuotiaana. Elastinen iho arkussa. Joku ranskalainen nainen, joka eli 110-vuotiaaksi, lopetti tupakanpoltoon 102-vuotiaana terveyssyistä. Tai silloin neuvottiin terveyssyistä. Niin ja se herää kysymys, kannattiko lopettaa, koska kuoli 8 vuoden päästä. Oli polttanut 80 vuotta. Niin. Mm. Hyvä kysymys. Niin. Hei, tämä reeni meni sun osalta tosi hyvin, mun osalta. No ei kyllä mennyt hyvin, mutta tämä on hyvä. Niin kipeä, ei niin kuin. Katsotaan ensi kerralla vähän varmemmin, ettei se kipeydy vaan, niin jos muuta hakkia vähän himmata ensi kerralla. Tosi kipeä, niin polvilumpeet vähän se siirtää lateraalisuudessa, että se on kipuille aika ilkeästi. Toivotaan, että se olisi niin kuin paremmassa iskussa. Mä luon tänne tunnelmaa niin kuin diskossa. Mm-hmm. Meillä oli tänään residiskossa. Mä oon vaihtanut suklaanpakuseen. Onko? Joo. Mulla oli kans palkkari, mutta se oli jäänyt astianpysykoneesta hiukan kosteutta ja se oli eilen laitettu. Sä et uskaltanut juoda sitä? En, kun se oli eilen lykätty sinne seikkeriin ja se näytti kyllä vähän pahkuuntuneelta. Niin joka on homeitioita ehkä, niin en viittinyt vetää. 120 grammaa V-plussaa ja 10 grammaa glutamiinia. Siis mitä? Joo. Miksi sulla on niin iso palkka? Mitä? Eihän sitten imeydykään tommonen. Ei määrä. Aivan, ei imeydy. No ei varmaan. Kusee tätä ruskeita litkua pois. Eikö sä piereskele tunnin päästä ihan mahdottomasti? Imeytyy hyvin. 120 grammaa proteiini? Joo. Tai 100 siinä on. Kyllä sieltä ajan kanssa imeytyy. Sitten vähän iso laatti muutenkin. Hyvin vatsaystävällä imeytyy hyvin, mutta menee alas. No kyllä se alas menee, sä eri asiat imeytyykö? Menee hyötykäyttöön. Menee. Miksi ei menisi? No ei, no. No joo. Sitten jos mä saisin niinku kilon lihaa, niin se menisi sitten hyötykäyttöön, mutta hyvin imeytyvä. No ei, niin, tai 100 kiloa V plussa. Mitä? Sitä 100 kiloa V plussa, hän rupeaa överiksi vetää. 100 kiloa. Kilo lihaa on eri asia kuin 120 grammaa V plussa. Se seikkari olisi kieltä. Niin olisikin. Järjetön tankkeri. Juuso pisti mulle tuossa treeni aikana, tuli viestiä puhelimeen. Se oli kattonut meidän vlogia. Joo. Kuitit oli osunut siitä seikkeristä. Oli vai? Joo, se oli käynyt jossakin kaupassa, laittoi mulle kuvia. Aha. Siitä seikkeristä toisen isomman vieressä. Ja aikoi ostaa semmosen US Army
high-tech shakerin nyt, ettei tarvi kuittaa enää. Haluan nähdä, kun se ensi kerran painaa sen kädestä lippisvinossa. On kyllä Keravan kingi, kun se vetää sen. Eikö se ole hassua, että me pidetään sitä Keravalla sinne, vaikka sä asuu tossa majoritsin vieressä? 50 metrin päässä. Tulee kävelen salille, mutta se näyttää niin Keravalla sitten vippikin. Keravan Juusa. Mitä hän tekee Keravan kanssa? Joku keravalainen suuttuu tästä. Niin, niin on. Kerava on hieno paikka. Onko? On. Niin, oltiin eilen siellä. Mä yleensä hyvän painan yleensä kaasun, kun mä mietin tähän kyltin. Niin, niin siitä oli. Joo. Onhan se hyvä mesta. Se on hyvä sitima. Onks? On. Missä siellä? Missä siellä? No. Niin laaja alue, että se on niin kuin... Niin, missä siellä? Länsi-Keravalla. Joo. Missä niistä kaikista tuhansista kortteleista keskellä. Kantti kertaa kantti kortteli ja siellä sittari keskellä. No. Se on, siellä on hyvä sitten. Tähän pitäisi varmaan vastata, että no pitääpä mennä käymään, mutta en ole menossa. En ole menossa. Miksi? No, koska tuo alhaalla on törkeästi parempi se sittari. Se on erittäin hyvä. Hei, Ruoholahden City Market. Siellä on niinku panostettu siis lisäravinnepuoleen. Oh. Onko kurkannut sitä? Olen. Siellä on valikoimaa meidän jonkun verran. Siellä on paljon löytyy ihan oikeasti spesiaalimpaakin vitamiinipuolelta. On. On niinku tuotu, ei nyt ihan importtikamaa on, mutta kuitenkin oikein paljon löytyy siis niinku kalsiumit, kaliumilliset, kaikki semmoista niinku oikein ekstraa. Vähän tarkempaakin ravintoa. Se on mun mielestä katsottiin, että sun Fastiltakin mun mielestä löytyy se Pro-sarja aika kokonaisuudessaan. Se on niin Intrat ja Shokit sun muu. Kyllä siellä oikeesti on. Russi. Tuossa lähellä joku asuu, niin kannattaa käydä kuitenkin Vilaseessa. On ja muutenkin... On helppo ottaa se tuossa ruokaustusten lomassa. Ja on muutenkin melkoisen kattava liha- ja kalavalikoima. 30 metriä niin kuin liha- kalatiskiin. On mun suosikkikauppa. Käyn yleensä, vaikka sanot, että se on kallis. Siis osa se on kallista, mutta se on sitä hyvä palvelu. Joulukin kostettiin sieltä niiden kauppiaista, niin valkkaa sitä meille. Tämä. Autos on kunnon kunnon potkan siihen. Laitte vielä pussiin. Jos se on V-Logi fani. Entä kyllä se liikun urheilusta tykkää. Ei saada muuten varmaan kauppaa niin panostettua. Niin tuohon ravinnepuoleen. Patukoista purkkeihin löytyy kaikki. Espoossa on kattava Prisma. Espoon Prisma siis. Suomen ojassa. Ei Suomen ojassa ole Prisma. On. Ei varmaan. On. No ei varmasti on. Ole. Nyt jää on paskaa. En tiedä, onko se Suomen ojaa, mutta melkein Suomen. Niittykumpua lähellä. Olari. Ei se ole Olari. Olarin kyltti on. Onko se Olarin Prisma? On. Okei. Okay. Se on aika lähellä isoa. No ei kyllä ole lähelläkään. No onhan se. No, ei muuten silta ole. Yli, niin... Ei, niitty kuin mun kohdalla. No joo, okei, sovitaan näin, Solari Prisma. Nyt siellä joku korjaasti, en mä niin hyvin tunne. Joku espoolainen, niin joo, tulee pätemään. Joo, ei. Mutta mun mielestä se on Olari Prisma. Ai se on hyvä sitten. Se on ihan hyvä, valikoima joo. Iso kuin perkele. Okei. Ja hyvä parkkihalli, ei maksa mitään. Onko siellä katolla? Ei, se on ihan niin kuin katutasolla. Okay. Se on talo siinä kun käännytään tuonne. Pohditaan helvetin fiksuja tällä hetkellä, mutta tämä on tämä, näiden V-Logien merisuola on tämä. Lähdetään ajaa kohti sinne. Joo, mennään ihan niin tarkistaa. Joo. Kamera kojan laudalle. Voitaisiin joskus tehdä. Kyllä, että kauttaalta ne olisi isommat marketit. Nyt alkaa olla niin kuin pienemmätkin kaupat tyyliin, supparit ja noin Aleppoista lähtien, niin on hyvät niin kuin valikoimat urheilun ravinteita. Siis onko huomannut ihan pienissäkin kaupoissa? Olen huomannut. Naapurin Aleppassakin löytyy pussia, patukoiden lisäksi niin löytyy pussia ja purkkiakin. Sitten jos kaupoista puhutaan, niin yksi parhaimpia kauppoja kyllä kokonaisvaltaisesti on Kampin keskuksen K-Market. Se on hieno. Siinä on oikeasti niin kuin ihan törkeästi kamaa ja siinä on melkoinen liikevaihto varmaan siinä kaupassa. Se on, se on ihan
oikein hyvä. Ja Stockmannin herkku luonnollisesti, jos haluaa vähän spesiaalimpaa, niin on, on kyllä kallis, mutta on aina tuoretta kamaa. Mutta Kampikeskus ja K-Marketti on mun mielestä, se on vielä vieressä, niin se on aika tykkikauppa. Ja se on auki muuten myös 2-2 melkein joka helvetin päivä. Okay. Se ei niin kuin meidän sitten asemallaan kuulemma S-Marketti auki ties kuin pitkään. Se 2-4 asti peräti. Kuka sinne menee sanoa? No ei se kukaan mene, mutta siis se on auki. On noin. Valikoimat on nykyään niin kuin hyvät. Mielestäni se on kiva. Aukioloaikoihin toivoisin vielä parannusta. Että sä haluaisit, että ne olisi silleen niin kuin aina auki. Mitä? Mun mielestä olisi kiva, jos olisi kaupat vielä enemmän auki. Eikö mulla syö toi hakkisarja? Niin kuin häh? Tää on toi hakki. Mitä? Harmittaa edelleen toi hakki. Miten se nyt hakkiin päästä tästä S-Marketista? Niin on. Pysyllä ne asiassa. Puristaa takaraivossa. Ärsyttää. Se oli ärsyttävä se Swedish High Density Training. Se meni hyvin. Hermotus tappasi ihan täysin. No, mutta ei se. Mä en edes tiedä, laitanko mä tähän videolle sitä sarjaa. Se oli tylsänne. Se oli huonosta kulmasta ja se oli, siinä oli levypaino niin, edessä. Sä teet sit silleen, että sä otat nämä loppupaskajauhannat tähän, missä kerrot siitä, mutta et laita itse sitä suoritusta. Sitä. Niin, mutta mä säästän sen, koska mä haluan sitten se jengi, jos ne haluaa nähdä sen, mä voin jälkeenpäin julkaista sen. Jos ne haluaa, minkä äänestyksen, kun sä pidät sen. No vaikka kalvoppio. Tai tarpeeksi monta peukkoa ylös, niin mä laitan sen. Mä en tiedä vielä, laitanko mä sitä. Täytyy vaan pitkästä aikaa sanoa, että oli huono jalkareeni mun osalta. No viimeksi olikin sitten niin tykki, ettei mitään. Niin, tota, niin että ei sen tarvi aina. Toivon vaan, ettei toi nyt tossa on mitään käy. Tuskinpa vain, kun käveleen pystyt. Jos ei satu, jos ei tule verta, niin ei voi sattua. Käveleen pystyt, se on fine. Joo. Mm-hmm. Ei siinä sitten mitään vikaa. Ei, lähdetäänkö kotiin? Mä hörppäsen tän kurkkua ja sä puhaltelet noin savu. Höyry! Mennään tota noin savu. Höyry. Anteeksi, vesihöyry. Kyllä. Joo. Propyyliglykoli. Ei oo. Nyt on VG-tä. Ei oo, nyt on VG-tä. Liimieleeni. Mitä? VG-tä? Mm. Vegetable glyceriini. On tällä hetkellä VG-nestettä. VG-nestettä? Kyllä. Kasviglyseroli. Olisiko nyt aika ihan oikeasti lähteä? Huomenna selkää. 15 minuutin outro, mutta ei tykkää näistä. Huomenna selkää, eli joo. Mä tapaan, miten tippuu kohta toi suuri vaaleanpunainen sukkaan jääkaappaan. Kato. Kyllä se, kun joku ryskää tuolla yhdellä hajonaisella cross-trainerilla, niin kyllä se heiluu. Otin muuten kato sumpit tähän vielä tällä kello 12 melkein. Nukuin neljää, monen sä nukuit. Mitä? Nukuit säkin neljää. Tosi myöhään. Varmaan nukut. Herättiin joskus niinku. En tiedä, sä olet laittanut mulle jo viestiä siinä vaiheessa. Joo, kun mä heräsin neljä aikaa. Joo. Eilen sovittiin, että nukutaan niin pitkään, kun tota pystytään. Ja huomenna tulla treenaan selkää. Onko se suora selkäpäivä vai takareisipäivä? Väärä selkäpäivä. Häh? Ei suora, vaan väärä. Kierroa selkää. No kyllä se on niin nokkelalla päivä. Suora selkäpäivä, ei tehdä takareisiä varmaan, jos me tänään tehtiin jalat. Okei, elikä me päästään tekemään kaiken näköistä kivaa. Joo. Ja tota, no, pitäisi nyt yrittää, mä haluan tämän fiiliksen pois, mitä tästä treenistä jää. Huomenna se onnistuu. Niin. Onneksi pääsee kotiin rauhoittumaan, niin sen lähtee paha olla pois. Joo. Lähdetään kuule himaa ja tullaan huomenna uudestaan ja kuvataan huomennakin. Meillä? Kyllä. Selkä jumppa. Selkä jumppa. Vataa. Yes.